Täällä nyt ollaan satamassa laiturialueella. Katsotaan nyt, jos tarkoitus lähteä Pihlajansaareen. Vähän tutustumaan, kierrellä vähän ympäri ja katsotaan miltä se näyttää. No nyt mä oon täällä Pihlajansaarella. Katsotaan näkyy. Aurinko vielä paistaa. On aika paljon vielä. Ei se mitään käydä tsekkaamassa meistä. Nyt on käyty tää Pihlajansaaren kauttaaltaan kierretty ympäri. Ja mitä tästä nyt tulee, niin Etelä-Helsingissä Hernesaaren edustalla 3 kilometriä niin kuin keskustasta suurin piirtein. Eli Hernesaaren edusta on tossa. Missä toi kupoli on tuolla, niin se on Hernesaarta. Eli mitä me nyt tehdään, me lähdetään takas kotiin. Tai laiturille ja sit siitä kotiin. Eli ihan kiva reissu oli näin iltoisin. Tää tuli tosi nopeasti tää reissu. Niin tuli kuvattu todella nopeasti. Mä en tiedä saiko hyvä materiaalia, mutta näille mennään ja katsotaan mitä tulee. Alright.